Tervehdys jälleen ystävät. Hienoa olla teidän kanssa tutkimassa Jumalan sanaa ja jatkan tiituskirjeen pohjalta tästä armon sanomasta. Kahdella edellisellä kerralla katsoimme sitä, kuinka armo on ilmestynyt meille pelastukseksi ja myöskin elämän muuttavaksi voimaksi. Ja viime kerralla keskityimme toisen luvun alkujakeisiin, jolloin Paavali suuntasi sanansa vanhoille miehille, Vanhoille naisille, nuorille naisille, nuorille miehille, sitten Tiitukselle ja myöskin hänelle itsellensä ja lopuksi vielä Orjille. Ja nämä kuuluisat jakeet siitä, kuinka Jumalan armo on näet ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot elämään siveästi, vanhuskaasti ja nyky jumalisesti nykyisessä maailmanajassa, me siis kaikki ihmiset, olimmepa minkä ikäisiä tahansa tai missä tahansa asemassa tässä yhteiskunnassa, me tarvitsemme kipeästi Jumalan armoa. Ja sitä Paavali tässä haluaa meille kaikille viestittää. Kukaan ei ole tämän armon ulottumattomissa, eikä kukaan ole sellainen, joka ei tarvitsisi Jumalan armoa. Ja mistä tämä armo sitten meille oikein virtaa? Mitä se niin kuin tarkoittaa, että meille annetaan? Ei meidän ansiomme mukaan, vaan sulasta Jumalan hyvyydestä ja mielisuosiosta. Hän antaa omasta hyvyydestään meille yli sen, mitä me koskaan tulisimme ansaitsemaan. Ja toisen luvun jakeessa 14 alkaa tähän löytymään meille vastausta. Hän antoi itsensä meidän puolestamme, lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka ahkeroi hyviä tekoja. Puhu tätä, kehota ja nuhtele kaikella arvovallalla. Älköön kukaan halveksiko sinua. Muistuta heitä, että heidän tulee olla esivallalle ja viranomaisille alamaisia ja kuuliaisia, valmiita tekemään kaikkea hyvää. Ainoa perusta, Armolle on se, että Jeesus Kristus tuli ja itse antoi itsensä meidän edestämme. Se on se perusta, millä hän pyytää ja kehottaa meitä ihmisiä vaeltamaan Jumalalle kunniaksi ja ihmisille siunaukseksi. Hän tuli kärsimään ristillä häpeällisen kuoleman, kun hän tuli synniksi. Hän otti koko ihmiskunnan synnin harteilleen. Hän tuli synniksi. Ja voitti kuolemallaan ja ylösnousemuksellaan kuoleman voimat, saatanan voimat. Hän on siis osoittanut tämän valtavan rakkautensa meitä kohtaan, ja hän on verellänsä ostanut meidät omiksensa. Ja hänen voimansa tuolta ristiltä virtaa meille sellaisella tavalla, että hän kykenee meidät uudistamaan sen kautta, että meidän sydämemme muuttuu, meidän asenteemme muuttuu, meidän ajatusmaailmamme muuttuu. Ja sen kautta myös meidän tekomme alkavat muuttua. Raamattu ei missään kohden opeta, että meidän tulisi tehdä hyviä töitä pelastuaksemme. Me emme ikinä voi ansaita millään töillämme teoillamme Jumalan mielisuosiota. Vaan tämä kääntyy toisinpäin. Jeesus-Kristus teki meidän puolestamme sen teon, jota me emme kyenneet tekemään. Jeesus-Kristus ristin kuolemallaan tullessaan synniksi Otti ylleen kaiken Jumalan vihan ja hän kuoli päästääkseen meidät Jumalan vihasta ja tuodakseen meidät tähän ihmeelliseen armon valtakuntaan. Ja tämä uskon sanoma, kun se saa sulautua meidän sisimpäämme, sieltä virtaa myöskin se muutosvoima, että me ihmiset kykenemme olemaan täällä myöskin kuuliaisia ja alamaisia ja tekemään kaikkinaista hyvää. Ajatelkaa, minkälainen on tämä Jumalan pelastussuunnitelma. Hän tulee poimimaan meidät sieltä liejuisesta mudasta, nostamaan meidät armon kalliolle ja tekee meistä sellaisia ihmisiä, että me emme olisi itse koskaan kyenneet itseämme muuttamaan. Me ei kyetty puhdistamaan itseämme synneistämme. Me ei oltaisi kyetty vapauttamaan itseämme meidän orjuuksistamme. Ja Jeesus tuli ja teki sen. Hän kuoli meidän puolestamme. Hän osti meidät orjat omikseen. Hän on kuin isäntä, joka astui orja markkinoille ja hän sen surkeimmankin halusi ostaa. Hän minutkin halusi ostaa. Hän sinutkin haluaa ostaa ja hänen verensä on vuodatettu, että kuka tahansa voi tulla. Ja hän ottaa meidät sellaisina kuin me olemme. Sitä tarkoittaa Jumalan armo. Jokainen voi tulla. Jokainen kelpaa Jumalalle Jeesuksen Kristuksen valtavan sovitustyön tähden. Mutta valtava armoa on myös sekin, että hän ei jätä meitä sellaisiksi kuin me olemme, vaan kun me elämme hänen yhteydessään, elämme päivittäin hänen rakkaudestaan, annamme päivittäin hänen sanansa uudistaa meidän mieltämme ja puhua meille totuutta, meidän elämämme muuttuu. Me saamme astua tähän uudistusprosessiin ihmeellisen Jeesuksemme kanssa. Ja silloin tällaiset sanat, että hän puhdisti kansan, joka ahkeroi hyviä tekoja. Rakkaus vaikuttaa niitä tekoja. Se ei olekaan lain vaatimus ja se ei ole ajatus siitä, että minä itse hyväksyn, hankin hyväksynnän itselleni tekemällä hyviä tekoja. Ei, vaan tämä rakkaus sisältä käsin muuttaa meitä. Luku kolme ja jäi kaksi sanoo: He eivät saa herjata ketään eivätkä riidellä, vaan heidän tulee olla ystävällisiä ja kaikin tavoin osoittaa lempeyttä kaikkia ihmisiä kohtaan. Tämäkin on jotakin sellaista, mitä armon vastaanottaminen saa meissä aikaan. Me saatamme olla luonteeltamme hyvin kiivaita ja puolustaa itseämme ja hyökätä toisia vastaan. Mutta kun Jumalan armahtava laupeus astuu meidän sydämiimme, kun me ensin itse kohtaamme tämän mestarin, joka ei tullut herjaamaan meitä, hän ei tullut riitelemään meidän kanssamme, hän ei ollut koskaan epäystävällinen eikä töykeä meitä kohtaan. Hän osoitti valtavaa lempeyttä meitä syntisiä ihmisiä kohtaan. Ja kun meidän silmämme avautuvat näkemään tämän todellisuuden, se myöskin alkaa muuttamaan meitä, että me Jumalan armon tähden alamme kohtelemaan meidän lähimmäisiämme samalla tavalla. Me jätämme herjaukset sikseen, ne eivät enää kuulu meille siksi, että ihmeellinen armo on tullut minun sisimpääni. Mun ei tarvitse elää enää riitelijänä, pahan puhujana, selän takana puhujana, kovana tuomitsijana, vaan Jumalan armo ja laupeus tekee meistä toisenlaisia. Jumalan armo ja laupeus tekee meistä rauhan rakentajia. Ja tämä on kaikki armoa meille ansaitsematonta Jumalan hyvyyttä ja mielisuosiota. Hän hän puettaa meitä itsellään, hän pu, puettaa meidät Kristukseen, Jeesukseen. Ja silloin se Kristuksen luonto alkaa saamaan sijaa myös meissäkin. Sitten Paavali vielä toteaa niin kuin Paavali usein tuo itsensä ja meidät kaikki aivan samalle viivalle. Jakeessa kolme olimmehan mekin ennen ymmärtämättömiä ja tottelemattomia. Olimme eksyksissä, monenlaisten himojen ja nautintojen orjia. Elimme pahuudessa ja kateudessa, vihattuina ja toisiamme vihaten jos me uskomme tämän Jumalan sanan, niin että pyhä henki saa näyttää, että tämä on kyllä aivan totta. Minä en pakene tätä, minä en puolustele itseäni, minä en selittele tekojani, vaan minä katson sydämeeni ja annan sen näyttäytyä juuri sellaisena kuin se on. Meistä tulee valtavia armon tarvitsijoita. Mutta ennen kuin me hyväksymme Jumalan diagnoosin, tämän taivaallisen ylilääkärin, pyhän ja puhtaan Jumalan, täydellisen Jumalan diagnoosin meistä, niin mä ajattelin, että enhän minä ole ollut ymmärtämätön enkä tottelematon, enhän minä ollut eksyksissä, ei mitkään himot minua vie. Mutta kun pyhä henki tulee, hän näyttää todeksi myös synnin. Ja se on suurta Jumalan armoa, että me voimme katsoa itseämme rehellisesti pyhän hengen läpivalaisussa. Ja voimme yhtyä näihin Paavalin sanoihin. Olimmehan mekin ennen tätä kaikkea. Ja sitten jain neljä. Siellä tulee jälleen tämä taivallinen, mutta <tuh> viimeinen sana ei ole sanottu ennen kuin Jumala saa sanoa sanansa meille, kunnes Jumala saa puhua, mitä hän ajattelee meistä ja mitä hän on tehnyt. Mutta kun Jumalan meidän pelastajamme hyvyys ja ihmisrakkaus ilmestyi, Hän pelasti meidät ei vanhuskaudessa tekemiemme tekojen ansiosta, vaan laupeutensa tähden, uudesti syntymisen pesun ja pyhän hengen uudistuksen kautta. Jumalan hyvyys ja ihmisrakkaus on todellakin ilmestynyt tähän maailmaan Jeesuksessa Kristuksessa. Ja tuo taivaallinen kutsu kuuluu: tulkaa kaikki, tulkaa juokaa, syökää hyvää. Jeesus on annettu, uhri on annettu meidän syntiemme edestä. Ja tämä on silkkaa Jumalan armoa ja hyvyyttä. Se on ilmestynyt ihmiskunnalle. Hän on meidät pelastanut, ei meidän omat tekomme, olivatpa ne sitten kuinka hyviä mahdollisesti tahansa, mikään ei riittänyt. Muu kuin se, että Jumala itse ensin astui ihmiseksi ja kävi tämän uhritien ihmiskunnan syntien tähden. Hän meidät pelasti ja siksi meillä kaikilla on toivoa. Me jokainen voimme ottaa tämän pelastuksen sanan vastaan ja tulla muutetuiksi. Me voimme uudesti syntyä Jumalan pyhästä hengestä ja silloin Kristus alkaa saamaan meissä muotoa. Ja meidän vanha ihmisemme saa kuolla himoineen ja haluineen. Ja kun me sitten töpeksimme, Jumalan pyhä henki, jonka Hän on meihin laittanut, Hän murehtii meissä. Ei alas painaen, vaan näyttää meille, että hei, nyt on aika pyytää anteeksi, nyt on aika pyytää ehkä lähimmäisiltä anteeksi, nyt on aika pyytää Jumalalta anteeksi ja ottaa vastaan jälleen se armo, joka meitä muuttaa, joka meitä kasvattaa uudesti syntymisen ihme. Me synnymme Jumalan lapsiksi hänen silkasta armostaan ja hän kasvattaa meitä, tekee meistä uusia luomuksia Kristuksessa. Ja tämä on elämänmittainen prosessi. Ei kannata lannistua. Välillä meistä tuntuu, että voi tämä muutos on niin hidasta. Mutta Jumala on kärsivällinen. Hän ei jätä työtään meissä kesken. Hän on luvannut saattaa työnsä päätökseen. Tällaista on Jumalan armo. Ystävät, annetaan sen tulvia meidän sisimpäämme. Annetaan sen kasvattaa meitä. Ja kun pyhä henki meissä murehtii, pyydetään anteeksi, käännytään, tunnustetaan tekomme ja jatketaan matkaa rohkeasti. Hän on niin valtavan hyvä. Rukoillaan vielä tähän lopuksi. Kiitos taivaallinen Isä sinun ihmeellisestä armostasi, jota osoitit pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa. Herra, me tunnustamme, minkälaisia me olemme olleet. Mutta kiitos, että sinä et ylen katsonut meitä, vaan olet valmis tulemaan meidän elämäämme, auttajaksemme oikeaan aikaan. Herra Jeesus, tänään me kiitämme sinun armostasi ja haluamme ottaa sen vastaan. Jeesus, tunnustamme, että me tarvitsemme sinua. Tätä rukoilen taivaallinen isä poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Olkaa siunattuja. Hei!